Ja niin kuin tuolla ulkona jo kerroin, niin tässä hetken aikaa sisällä esiintyvät nuoret herrat ovat yhtyeistä nimeltä Viis Veisaa. Ja kun he ovat täällä tehneet tämmöisen tutustumisesiintymisen, niin sitten he soittelevat vähän ihan tähtäänä vähemmän kovaa kamaa tuolla ulkolavalla tai tuolla ulkona sitten. Ja sitten siellä ulko on toinenkin yhtiö, joka on nimeltään ECD, ja se heittää sitten kuulemma tosi kovaa kamaa oikein räjähtäen. Mutta nyt kuunnellaan hetki Viis Veisaa, ja sitten tuolla 12 aikaan on sitten tämä viikkiöpäivä virallinen avajaisi. Viis Veisaa, olkaa hyvä. Kiitos. Tänne ei kakakkoja, mutta joo, ei yli. Yeah.
Thank you.